Leväperän autosta Sami, morjesta. Tänään meille Skoda Octavia 18 vuosimallia. 1.5 TSI 110 kilowattinen. Eli hihnakone jo tähän aikaan luonnollisesti. DSG-vaihteistolla, siis kaksoiskytkin vaihteistolla, ja kilometrejä 303. Hyvin siistinä säilynyt auto. Tuskin on perhekäyttöä juurikaan nähnyt. Korissa ei ruosteita. Eikä semmosia parkkipaikkalommotyylisiä pieniä kosketuksia. Erittäin taloudellinen auto kyllä tälle päivälle. Kesäkelissä helposti tommosia 4 alkavia kulutuslukemia kyllä tällä vekottimella saa. Erittäin hyvillä varusteilla. LED-valot löytyy, kauko-ohjattava vepasto, lämmitettävä tuulilasi, lämmitettävä ratti myös siinä lämpöpaketissa. Sähkökäyttöinen takaluukku peruutuskameralla. Eli oikein hyvä paketti tämmöiseen niin kuin suomalaiseen käyttöön. Talvikäyttöönkin tommosilla lämmittimillä. Hyvin siistit pinnat todellakin. Ulkoa, niin kuin myös tältä sisältä. Täälläkään ei sanottavia kulumia kyllä ole kyllä käytännössä näkyvissä. Vaikka nyt kilometrejä onkin jo ikäisekseen, bensa-autoksi varsinkin ikäisekseen, niin ihan kiitettävä määrä, mutta millään tavalla se ei tunnu ajoissa. Eli tekniikka toimii kyllä todellakin täydellisesti. Tällä on jo koereissua ihan mukavasti itsekin tullut ajettua. Koska niin vähäkulutteinen auto, pienet päästöt, sitä kautta myös pienet verot. Ja Octavia tuttua laatua, eli hyvinkin mukava ajoinen auto. Takanakaan ei todellakaan mitään sanottavaa. Tässä myös, joka jäi sanomatta, niin löytyy takaistuimen, eli 2 paikan lämmittimet, ja tuolta löytyy sitten vielä inverteri, eli sieltä saa ihan verkkosähköäkin ulos. Joo, tämmönen tuote. Mutta kun tervetuloa testaamaan ja toteamaan, että monesti tämmönen kunnolla pidetty, enemminkin ajettu auto voi olla oikeasti parempi kuin vähemmin ajettu. Turha näitä on säikähtää, mutta mielipiteitähän on monia. Tervetuloa kaupoille!